Siis mä heräsin yhtenä yönä ja sit mä niinku tajusin, mitä mä olin just nähnyt. Sopuli, jolla oli sanelukone. Siis ajatelkaa, sanelukone! Ja siinä sanelukoneella oli niiden nimet, jotka mun pitää valita tähän projektiin mun kanssa. Tämä projekti lähti liikenteeseen siitä, että Viivo ja mä keskusteltiin syvällisiä kahvikupposen äärellä ja todettiin, että meidän klikkaa, että meidän täytyy ehdottomasti ruveta tekemään tällaista projektia. Ja se oli alusta asti hyvin selvää, että kuka me halutaan siihen kolmanneksi. Et vaihtoehtojahan olisi varmasti maailman täynnä, mutta Pi oli meille se ainoa oikea. Ne olisi voinut soittaa ihan kenelle tahansa ihmiselle, mutta ne soitti just mulle. Niin en mä voinut sanoa ei niille. Siinä alussa oli vähän sitä, että meidän täytyy niinku semmoisia toimeksiantajatahoja niinku potkiskella ovista ja ikkunoista, koska me ei haluta tehdä töitä kenellekään muulle, koska tää on meidän juttu, tää on niinku meidän lapsi. Ja me ei haluta jakaa sitä kenenkään kanssa. Mun tiimiin kuuluu 2 maailman parasta naista. Siis se on tosi hienoa olla tällaisessa projektissa mukana, koska mehän tullaan muuttaa maailmaa. Siis tästä projektistahan tulee parempi kuin mistään, mitä te olette ikinä ennen nähneet. Tää on semmonen myrsky, jonka silmään kaikki haluaa eksyä. Mitä sä haluat lukea?